Tässä meillä on Les Roxon. Tervetuloa. Morjesta vaan. Thank you. Lähdetään tämmöstä kysymyksestä, että tota niin... Mistä tota niin tuo... Toki tämä tausta tähän bändiin. Minkälainen se on? Meidän tausta on sellainen, että Les Roxon bändi on perustettu 2012 tammikuussa minun ja Petrin toimesta. Toimesta. Joo, kyllä, yhdessä perustettu. Kyllä, yhdessä. Tammikuussa yhdessä 2012, kyllä. Yhteen ja meillä oli alkuun eri kokoonpano, eri basisti, ja mutta koska kyseessä oleva herra ei vaivautunut tulemaan promokuvauksiin, mitkä oli valmiiksi jo maksettu, koitui ongelmaksi se, että meillä ei ollut ollenkaan basistia. Koppasimme hätäpäissämme kadulta basistin näköisen, mahdollisimman basistin näköisen miehen, mikä oli todella työ sinänsä myös sekin, että meikattiin se zombioksi ja otettiin myös hänestä valokuvia, mutta siinä vaiheessa heräsi tämä vanha kutina ja muisto takaraivossaan. Että Ville Mäkinen on olemassa. Me oltiin Villen kanssa tavattu aikaisemmin jossain yökerhossa tai diipadaapa, bla bla paskaa. Siellä sattui JNE YMS. Mutta sitten soitettiin Villelle ja Ville lupautui kuuntelemaan biisit ja tunnin varoajalla herra oli siellä ja promokuvauksessa. Ja hauskinta oli se, että mies lähti bändiin, vaikka ei ollut soitettu edes biisin biisiä yhdessä. Se oli hauska. Sellaista. Mistä tuo teidän tyyli, että mistä se idea tulee tähän? Olette aika zombin näköisiä. No, kyllähän se tulee. Punk rockia ja kauhuleffat ja kaikki tommonen kuolema, zombi, tämmöset kaikki kiehtoo. Siitä se niinkö tulee. Kyllä. Tälleen. Joo. Totta. Siis tuon allekirjoitan. Pistätkö ihan tuohon nimeen alle? Ei. Joo, et siihen. Siihen mä pistän. Okei. Joo, sitä on vaikea se herkki pöytää kirjoittaa. Kyllä. Joo, meillä on vaikutteita vähän monesta genrestä siinä ja joo, tämmönen kauhuteemalla mennään. Ja... Meillä on kuvallisin meidän musiikkia zombierokiksi. Siellä on paljon lyriikoita kauhuelokuvista ja silleen rapullapäissä on suoraan kauhuelokuvista varastanut tekstejä. Tosi ovelaa omaa perästä. Ja käytetään paljon tämmöistä mustaa, huonoa huumoria muun muassa työkalumaailmasta. Eli Bildeman kuvasto, mikä ilmestyy myös ilmaiseksi jokaiseen talouteen, niin on hyötykäyttöön tullut myös sekin. Että. Sitten tämä meidän musa on saanut vaikutteita mun mielestä rockabillystä, psykobillystä, metallimusiikista, hardrockista. Eniten ehkä voitaisiin, jos se täytyisi lokeroida, niin punk rock olisi se juttu. Jack Hartaalot. Close. Niin. Miten täällä on tämä Rock the Beach -tapahtuma tulossa? Että miltä se tuntuu? Siellä on melko kovia nimiä. Musta tuntuu henkilökohtaisesti ainakin helvetin hienolta. Että on tosi hienoa nähdä oman bändin nimi siellä noinkin isojen starojen joukossa. Odotan kovasti sitä keikkaa, että se on tämän kesän tärkein keikka tällä bändillä. Varsinkin niin ehkä varmaan mun ja sun yhteisen joo, musiikillisen kyllä uraan niin tärkein keikka. Huipentuma. Se on oikeasti multisaavutus. Kyllä. Sinäpä sen sanoo. Joo. Kyllä, se on ihan mahdottoman hieno. Green Day ja Rammstein, joka kuuluu nykyään all time favoriteihin, niin mä näin niiden keikan viime vuoden helmikuussa Harvalla Areenalla. Se oli niin jykevä se show, että ei saakeli. Se on pakko nähdä uudelleen. Rammsteinkin tunnetaan melko räiskyvästä lavasoista, onko teilläkin säde, siis meillä on sädeetikkurasia ja papaattimattoja neljä. Ei kyllä meillä, siis meillä tulee show sinne, mutta tässä vaiheessa ei voi vielä paljastaa mitä se on. Mutta kuten tiedetään, niin sponsorit, lähettäkää meille rahaa, että me voidaan tehdä isompia show-juttuja. Miltä se tuntuu nyt tämmönen? Kuitenkin aika hyvin teillä tuo suosio noussussaankin ollut ja olette kuitenkin melko tunnettua porukkaa kuitenkin sillä tavalla. Ja miltä se tuntuu tommonen pienikko kuuluisuus? No ei, kyllä se hyvältä tuntuu, että vuosien
rankka duuni on nyt vähän ottanut tuulta pureesi. Tästä mennään kovalla sykkeellä eteenpäin. Ja siis hienolta tuntuu, totta kai. Joo. Mahtava siis onhan tää oman musiikilliseuraani saavutus. No joo, pakko myöntää itse semmonen asia, että sinä päivänä kun herrat levyyhtiön kertoi, että me saadaan levytyssopimus, niin tuli tippalinssi. Oli niin hieno hetki silleen keikan jälkeen, että ne kusetti ensin, että ei mitään, sitten jää, että ne saattikin silleen, tiedätkö, köyhä edullismeininki, että ahaa, ei tuu mitään. Mutta oli se hieno, soitin vaimolle sitten, että nyt saatiin maailmanlaajuinen levytyssopimus. Hommat on lähtenyt menee ihan eri tasolle. Kyllä. Ja mikäpä se hienompaa, kun tätä samaa juttua on tehty pitkään, varsinkin Petrin kanssa, ja saadaan tehdä sitä ihan toivottavasti jopa työksemme nyt tässä. Että tosi hieno meininki. Miltä se tuntuu, kun itse on vähän niin kuin tommonen monen artistin sitten idolia? Ketä teillä on omia idoleita? No, aloitatko sä ensin? Mä voin kertoa tätä. Äitin levyhöllystä lapsena tuli kaivettua sellainen herra kuin Jimi Hendrix, mikä oli jossain murrosiän taitteessa todella kova juttu. Mä kulkin sellainen perulainen villapaita päällä kesälläkin tuolla ja kuuntelin Olon tutustavuuden ripitillä C-kasetti kannettavasta sydämistä. Ja nyt aikuisiällä on löytänyt sellaisen hienon bändi kuin Queen ja Freddie Mercury ehdottomasti. Idoli numero ykkönen. Ja tietysti mainittakoon vielä tämä The God, lemmikilmistereet. Siinä mun lista. Mä voisin lähteä ihan tästä liikkeelle, että Slayer, mikä tässä näkyy, on semmonen henkilökohtaisesti suuri juttu itselle. Ja myös tämä Terveet kädet, mikä tuli Torniosta, niin siinä kaksi semmoista minun idoliani. No, onko se sitten se fiilis, että kun kuvittelee, että tuolla on paljon tommosia nuoria muusikoita, jotka pitää teitä sitten samaan vertaisena, kun te pidätte Slayeria tai sitten Lemmy Kilmestereitä ja tämmöistä Jimi Hendrixiä ja... Joo, ehkä tää meidän bändi on, ei ole vielä sillä tasolla, että ei. Sitä itse osaa oikein varmaan ehkä ajatella siten, että joku oikeasti voisi fanittaa niin kuin meidän bändiä tai jotain meistä. Niin. Paitsi eilen yksi fani hyökkäsi mun päälle tuolla Iisalmessa, semmoinen vanhempi nainen jostain syystä repii mua käestä pitkään. Mä en antautunut hänelle missään kohtaan, niin hän suuttui minulle. Terveisiä Iisalmeen. Minua ei saa repiä kädestä, että minua ei repimällä viedä kotiin. Kysykää ensin. Katsotaan siitä. Miten, onko zombit muotia? Siis totta kai. On, kyllähän ne nyt varsinkin on TV-sarja ja kaikkia tulee. Kyllä ne nyt on muodissa. Tämä meidän yhteiskuntahan muodostuu zombeista. Jos sä käyt Helsingissä tai Kemin laitakaupungeilla tai Tampereella tai missä vaan, niin huonovointisuus meidän yhteiskunnassa näkyy zombimaisen, jos tiedät mitä tarkoitan. Mm. Monestihan tuolla näyttää olevan varsinkin lauantai-aamuisin, sunnuntai-aamuisinkin. Joo. Melko zombimaista porukkaa liikenteessä. Kyllä, on. Silloin liikkuu paljon. Kyllä, aamuyöstä varsinkin. Joo. Mä en tiedä mistä se johtuu, että nämä zombimaiset ihmiset aina hakeutuu tämmöiseen kebab-pizzeria tyyppisiin rakennusten kulmille. Niin. Jaa. Ei kuitenkaan niin hirveän sinänsä tuoretta lihaa ole. Se on kuitenkin vähän aikaa siinä kypsytetty. Niin. Se on kai vähän. Silloin kun se lihan tarve iskee, niin siihen käy kato vähän heikompikin miitti silloin. Ei se mitään. Onko teillä tulossa ulkomaan keikkaa sitten? Minkälaista suunnitteilla? Joo, tarkoituksena olisi syksyllä. Ajankohta ei vielä täydellisesti ole selvillä, mutta suunnitelma on, ei paljasta sitä vielä. Tarkoitus tehdä britit, Saksa ja Ranska. Ja France. Elikkä sellainen meininki. Ja ollaan saatu tarjousta Virosta ja Venäjältä, mutta ei lähdetä nyt hökelehtiin eikä ampumaan liian isolla tykillä, kun tykin varsi on vielä minimaalinen. Joten katsotaan, maltillisesti haetaan tässä tilannetta ja lähdetään sitten iskemään täysillä.
Miltä se nyt tuntuu olla niinku kuitenkin tapahtumassa tämmönen järjestäjä ja sitten vielä itse soittaa siellä ihan muusikkona? No siis alun perin, kun mä oon alkanut tapahtumia järjestää, niin idea oli se, että päästin keikalle. Että ei oikeastaan ole hirveästi muuttunut. Mun eka tapahtuma, minkä mä ikinä järjestin, taisi olla herra Torkelin kanssa Rytikari, mikä se on se? Työväentalo. Rytikari Työväentalo. Siellä oli 10 bändiä, oli Rattlesnake oli vielä voimissaan. Ja raakaversion keikkaa taisi olla, tai joku Black Up-episode meininki joku tällä. Joo, kyllä se oli se meidän bändi, se Black Up-episode, sillä millä siellä soiteltiin. Siellä oli ihan hyvät pöhinät ja se tapahtuma kantoi nimen Lekafest. Se oli niinku sitten semmonen jatkumo siitä. Se oli ihan mukava muisto ja ei se nyt ole hirveästi muuttunut niistä ajoista, että tapahtumien järjestäjältä päässään keikolle. Joo. Ja sitten mikä se mukavampaa omassa kotikaupungissa, hienossa Kemissä, merenrantakaupunki. Täällä paljon tuttuja ystäviä järjestää jotain pientä iltamaa ja pääsee itse esiintyvillä omille ystäville ja tutuille. Illat on yleensä aina parhaimpia, ainakin parhaimpien joukossa se muuta. No te tänään esiinnytte sitten tuossa Zombie Love Rockissa, niin onko teillä minkälainen show luvassa? Uskallatteko te vielä paljastaa siitä sen enempää? Ei varmaan. Syödään toisemme siellä lavalla ja jotakin tämmöistä zombimaista. Kyllä. Siinäpä se tuli aika pitkälle, että joo. Uusia biisejä. Meillä tuli vasta levy, mutta tälle keikalle saatiin ja eiliselle saatiin uutta biisiä vähän messiin. Ja vedetään todella kovaa settiä ainakin. Mulla on reenattu rottobiisiä varten varmaan 8 tuntia päivässä. Nää keikka on varmaan tänä iltana maailman paras. No kuulun, että tuo Ville on kova poika kuorsaama, että kuinka kova se oikein on? No, mä voin sanoa ainakin, että vittu todella kova. Kova, että mä en muista mikään reissu se oli. Mä oltiin jossain Oulu International Tattoo Festival viime vuonna, olisiko ollut? Joo, 2012, kyllä. Sun Bojard. Joo, Pesöllä ajeltiin. Bojardilla osoiteltiin. Näin se meni se homma. Se, että takapenkiltä kuului semmonen rohina ja murina, että ei saa. Ei pysty ajaa. Mä en ymmärrä, että siellä on tullut tuonne kuulemisesti. Oletteko pistänyt tänne ostamaan tänne korvapidokkeja sitten? Ei meillä ole millään rangaistuksen mitään. Ei ole luonnon kappale. Kyllä, rauhoitettu eläin. Antaa Ville olla. Antaa Villen tuorosta. Free Willi. Oli se. Kiitos. Maori. Näin. No niin, illalla olisi sitten tosiaan Les Rockson lavalla ja sitä sitten kuuntelemaan. Se on varmasti loistava keikka luvassa. Ja haluatko nyt tähän loppuun vielä kertoa meidän lempparibiisi? Kertokaa totta kai. Martti Servo, mikä se oli Koriskenttien sankarit. Joo. Ja sitten toinen biisi on Kela. Kela, kyllä. Kuunnelkaa, ymmärrätte mistä minä puhun. Case closed. Näin, siinä tuli vielä tällaiset loppuinformaatiot, joten ei muuta kuin paikalle kuuntelemaan ja kiitoksia. Kiitoksia, kiitoksia. Herroille ja illalla näemme. Kyllä. Näin, kiitoksia. Kiitos.